18 Jonne Elfeen, numero 9 Joona Jokela ja numero 31 Petri Pirttisalo ja taustalla on päävalmentaja Santamäen tievalmentaja Jussi Vanninen, huoltaja Teo Ristimäki, Henri Jokela ja kameran videokameran ääret. Reus. Esta es la clave. Oh. Y está aquí. Le veo más cerca. ¡Oye! Como pizca del... Ulos! Mitäs? Hyvä. Ripsi maalin tekee. 4-1. Juuri kapit. Tai saa mukana nyt. Niin toi tuli. Ja tuli tuo kommentti. Mitä sattuu? Ja kotijoukkueita numero 4 Tuunanen Jarno. Vitonen pois ja Kiittan tilalle. On se 3-2-1. Thank you.
Se voi. Se voi. Ja näin, pelin päätuomari.